Kylpyhuonetta voi sisustaa hanallakin. Millainen on Colorik hanasarja? Esko Ranki. Tämä Kustosperius Colorik hanasarja on suoraviivainen, selkeä, värikäs. Hanasarjaan kuuluu punainen, musta, sininen, hopea, samppania. Onko ympäristöä huomioitu sen suunnittelussa? Ympäristöasiat on huomioitu hyvin valmistuksessa ja käytössä. Koko elinkaari on hyvin ympäristöystävällinen. Hana on valmistettu täysin kierrätettävästä alumiinista. Pinta on eloksoitu alumiinia, kovempi kuin kromaus. Valmistusmenetelmä on ympäristöystävällisempi. Alumiinihan tuttu materiaali lentokone- ja autoteollisuudesta. Miksei myös hanoissa tänä päivänä. Miten neuvoisit sellaisia rakentajia, remontoijia ja kylpyhuoneen sisustajia, jotka haluaisivat säästää vettä? Yksi hyvä vaihtoehto olisi Kustosperin Nautic Hana-sarja. Hana-sarjassa on vakiona veden säästöautomatiikka määrään ja lämpötila 38 astetta, kuumempaa palaa automaattisesti. Hanat on valmistettu huomioiden tämän päivän äänitasomääräykset, virtausvaatimukset ja muuta, huomioiden myös asentajien toiveet. Hanat on varustettu helposti asennettavilla PEX-kytkentäletkyillä, jotka kaikki ovat tyyppihyväksyttyjä. Kylpyhuoneen käyttö on erilaista eri elämänvaiheissa. Millaista ajattelua ja muotoilua Lifetime-sarja edustaa? Villeroy Bohin uusi Lifetime-sarja elää ihmisen elämänkaaren mukana. Nuoruus siellä tarvitsee erilaisia ominaisuuksia kuin aikuisella. Ikääntymisen myötä arvostaa parempaa tukea, tartuttavuutta, otteen tukevuutta. Allastasot on suunniteltu siten, että ote ei lipsahda reunasta. WC-paperitelineet, tuet on muotoiltu toimiviksi, myös visuaalisesti miellyttäviksi. Istuimessa on sivulle vedettävät varustelaatikot. Kuitenkin koko järjestelmä on hyvin nuorekas olemukseltaan toiminnallisuutta unohtamatta. Joskus tuntuu, että valokatkaisija on aina liian korkealla tai liian matalalla käyttäjille. Mihin se oikein kannattaisi laittaa? Villeroy Boh jättää Lifetime-sarjasta hän käyttäjälle ihan oman valinnan. Sarjan mukana tulee peileihin sopiva kaukosäädin, jonka voit taralla kiinnittää mihin haluat. Millaisiin kylpyhuoneisiin sopii Logic-sarja? Logic-sarja on suunniteltu tähän arkitodellisuuteen kaikkien mittavien kylpyhuoneilmojen jälkeen. Muistetaan, että meidän kylpyhuoneessa 1,50 × 1,70 m. Logic-sarjan poslinit on suunniteltu skandinaavisen mitoituksen mukaan, hyvin kompakteja, toimivia, unohtamatta kuitenkaan käyttäjän mitoitusta WC-istuimissa.